Noin, taas se nauhoittaa. Tää podcast on Teemon elämää ja mä oon Teemo. Tää on nyt 10. jakso tätä podcastia ja tosiaan 10 viikkoa on tätä tullut tehtyä. Ja toki silloin kun tämän podcastin aloitti, niin maailma oli aika erinäköinen ihan monestakin syystä. Varmaan enimmäkseen koronan takia. Nyt tietenkin näyttää maailma aika jo erilaiselta ja niinhän tää mun tarinakin on tässä edennyt matkan varrella. Edellisessä jaksossa mä juttelin aika paljon tai juttelin ajasta ehkä vuosina 2011-2012, kun mun tyttöystävä oli siinä saanut tosiaan töitä Hyvinkäältä ja mä vielä asuin siellä Tampereen kämpässä, mutta tosiaan sain sitten töitä Helsingistä. Ja tosiaan kun se oli opiskelijakämppä, niin siitä nyt olisi joka tapauksessa pitänyt jossain kohtaa lähteä. Ja kun sitten ne työtkin vaikutti mielenkiintoisimmilta, niin tavallaan se päätös sitten jättää se yhteinen pitkäaikainen koti ja siirtyy niin kuin uuteen monellakin tavalla, niin oli silleen aika helppo päätös. Me tosiaan asuttiin silleen viikot tavallaan erillään. Että hän asui siellä Hyvinkäällä viikot ja sitten tuli viikonloppuisin Tampereelle. Ja satunnaisesti mäkin saatoin käydä siellä Hyvinkäällä sitten viikonloppuisin. Mutta silloin tosiaan sitten kun työt alkoi siellä Helsingissä ja Ylellä, niin päätin sitten tosiaan muuttaa sinne toki, ja niin se oli oikeastaan pakkokin. Muutin tosiaan ensin sinne yksin Vallilaan semmoiseen yksiöön ja asustelin siellä. Tavallaan asuttiin niin kuin ensimmäistä kertaa pitkään aikaan, ja meillä oli eri osoitteet. Mutta ei se kyllä siihen niin kuin suhteeseen, ei se silleen suhteen kannalta ollut mitenkään, tai mä en ainakaan kokenut sitä semmoisena tekijänä, että se olisi meitä niin kuin mitenkään erkaannuttanut. Että se tavallaan semmoiset päätökset, että hän muutti sinne Hyvinkäälle töiden perässä viikoiksi ja me jäi vielä Tampereelle ja sitten toisaalta mä muutin Helsinkiin ja sain sieltä töitä, niin ei ne ikinä ollut semmoisia niin kuin suhteen kannalta merkittäviä päätöksiä, vaan se oli enemmän semmoinen, niin kuin, että elämä vaan meni eteenpäin ja ei niistä asioista silleen niin keskusteltu silleen, että miten tämä tulee vaikuttamaan meihin, vaan se me oli jotenkin semmoinen entiteetti, semmoinen asia, joka oli olemassa. Ja tavallaan, tai tämä oli niin kuin se ehkä, miten mä sen ajattelin päässä, että me oltiin niin kuin yhdessä ja kaikki semmoinen tila, jossa me ollaan niin kuin erillään, vaikka että me asutaan niin kuin eri paikoissa, niin se on vain niin kuin välitila, joka tulee sitten niin kuin palautumaan sitten jossain kohtaa taas niin, että me asutaan yhdessä. Ja se oli tietenkin silleen tosi hyvä, että kumpikaan ei silleen rajoittanut toisen mahdollisuuksia ja semmoista niin kuin elämässä eteenpäin menevistä. Että se suhde ei silleen niin kuin rajannut sitä, että se vaan niin kuin oli se suhde ja sitten siinä niin kuin lutviuduttiin niin kuin siinä lutviuduttiin. Toi aika tollon 2011-2012 oli tosiaan mulle sit tosi semmoista niin kuin mielenkiintoista aikaa, koska just silloin se datajournalismi ja semmoinen niin kuin ammatillinen osaaminen alkoi
alkoi niin kuin ottaa ensiaskeleita. Ja just se, että mä perustin sen blogin, toisaalta mä olin Twitterissä tosi aktiivinen ja siellä tavallaan löysin semmoista omaa viiteryhmää, omaa niin kuin semmoista ihmisiä, jotka on samoista asioista kiinnostunut. Toisaalta kävin HS Open-tapahtumissa, joihin sitten koottiin yhteen journalisteja, ohjelmoijia, koodaajia, graafikoita. Ja sitten osallistuin myös Tampereella semmoiseen päivään, semmoisen datajournalismin päivään, missä sitten Aamulehden kanssa sitten yritettiin edistää jonkinlaisia projekteja. Ja tavallaan mulle se oli niinku semmoista aikaa, jossa niinku jokainen päivä tavallaan vei sitä mun uraa tosi paljon eteenpäin, tai sillä se tuntui. Ja mä olin niinku tosi kiinni siinä niinku niiden asioiden eteenpäin viemisessä. Ja tosi kiinnostunut niistä. Ja varmaan se oli niinku yksi semmoinen tekijä, joka sitten vähän myös ehkä erkaannutti meitä siinä parisuhteessa, että vaikka se ei niinku mitenkään ollut semmoinen parisuhdetta erkaannuttava tekijä, se, että asuttiin erillään, niin kuitenkin se, että jos saa tosi paljon niinku endorfiinia ja semmoista mielihyvää töistä, ja sitten siinä parisuhteessa tuntuu olevan vähän ongelmia, tai siinä on niinku semmoista jonkinlaista edes niinku negatiivista kitkaa, niin tuommoisessa niinku erossa olemisessa, kun niistä asioista ei puhuttu, niin se sitten vähän tietenkin kärjistyy tommosia, että jos nähdään vaan viikonloppuisia, silloin tavallaan on ne ainoat hetket, kun voi olla yhdessä ja voi olla kivaa. Ja sitten jos mulla onkin semmoinen hetki, että mä oonkin tosi kiinnostunut silloin tekemään vaikka niitä töitä, niin se saa vaikuttaa kyllä tosi negatiivisesti sit niinku siihen suhteeseen. Niin sillä tavalla niin kuin vähitellen. Ei mitenkään, että olisi ollut mitään erityisiä kriisejä tai mitään, mutta on se tietenkin, että jos ei ole nähnyt viikkoa ja toinen haluaisi olla silleen kivaa aikaa ja sitten toinen onkin tosi kiinni vaikka jossain omissa jutuissa. Ja tuntuu, että se toisen kanssa vietetty aika siinä kohtaa on niin kuin tuhlattua aikaa, niin totta kai se on niin kuin huono juttu sen suhteen kannalta. Ja toki tietenkin se oli niin kuin multa silleen huonoa käytöstä tai semmoista, että mä en ymmärtänyt, että siihen suhteeseenkin pitäisi panostaa. Vaan se suhde tuntui nimenomaan sille itsestäänselvyydeltä ja nämä muut asiat, niin kuin työ tai harrastukset liittyen, että kirjoitti sitä blogia tai teki statsteria tai muita, niin ne tuntui niin kuin siinä kohtaa isommilta, koska ne tuntui vievän jotain konkreettista eteenpäin. Mutta joo, silloin 2012 vuoden alussa aloitin siellä Ylellä. Pääsin sinne tosiaan, tai mut valittiin siihen työpaikkaan ja sain sitten tosiaan sen kämpän onneksi. Eli siitä ihan hyvin työpaikan vierestä ja ei ollut siitä sitten sen enempää niinku stressiä, koska on tuommoista uudelle paikkakunnalle ja uuden työn aloittaminen niinku vaikeaa. Mutta kyllä se työn aloittaminen silti oli niinku vaikeaa, vaikka tuommoista käytännön asiat sitten järjestyikin. Koska työhaastattelu sinänsä oli kyllä suomeksi, ja mä olin menossa, ja mä tiesin, että mä olin menossa Svenska-Ylelle töihin. Mutta en mä ollut ehkä koskaan tai missään kohtaa oikein ymmärtänyt, että Svenska-Ylellä suurin osa puhuu äidinkielenä ruotsia, tai valtaosa, pääosin kaikki, miltei kaikki. Ja mun ruotsin kielen taito siinä kohtaa oli olematon. Mä olin ensimmäisenä päivänä aamupalaverissa ja se aamupalaveri oli semmoinen, että heillä oli semmoinen käytäntö, että seisottiin semmoisessa puolikaarassa tai ringissä ja sitten kerrottiin, että mitä aiotaan tehdä tänään tai mikä on niin kuin päivän agenda ja
jos on esimerkiksi jotain, mitä tarvii toisilta, niin siinä kohtaa on niin kuin hyvä hetki kertoa siitä. Ja kaikki tosiaan puhuu tietenkin ruotsia, koska se oli heidän äidinkielensä ja mä en ymmärtänyt sanakaan. Mä en edes erottanut sanoja siitä puheesta. Se oli pelkkää mutinaa. Ja siinä hetkessä niin kuin, se oli semmoinen hups. No, ei kai siinä. En mäkään kyllä usko, että he ikinä ymmärsi, että kuinka huono tavallaan se mun ruotsin kielen taito on. Mutta mä kyllä sitten sain tietenkin puhua siellä suomea. Ja he ymmärsi kyllä suomea. Että kyllä se, niin se työnteko ei tavallaan häiriintynyt siitä suuremmin. Mutta se kaikki sosiaalinen ympäristö ja semmoinen sosiaalinen kanssakäyminen niin oli tietenkin tosi raskasta, koska se käytiin ruotsiksi. Ja sitten mulla oli koko ajan semmoinen olo, että mun pitää ymmärtää tätä. Tai sitten mä yritin kääntää sitä, tai yritin ymmärtää sitä niin kuin keskustelua. Ja se on tietenkin tosi raskasta, kun yrittää ymmärtää itselle vierasta kieltä, joka on niin kuin tosi lapsen kantimissa. Ja sitten tietenkin mulla oli se uusi työ, missä mä halusin niin kuin tietenkin pärjätä. Se työ oli niin kuin, se tuntui vielä niin kuin enemmän vielä semmoiselta oikealta työpaikalta. Kun ehkä se niin kuin yliopisto-olo oli vaan niin kuin sellainen pienempi siirtymä, koska sä siellä yliopistolla olit jo ollut koulussa 6 vuotta. Niin sitten se oli vaan, että sä vaan niin kuin vähän vaihdoit eri huoneeseen siellä. Ja aloit saamaan palkkaa siitä, mitä sä aikaisemmin teit koulussa. Toki sulla oli siellä yliopistollakin vastuuta, mutta jotenkin mä koin, että sit Ylellä ne vastuut oli niin kuin tosi paljon suuremmat. Ja sit toki kun sulla on se uusi kieli ja sit sulla on se uusi työ, niin se oli tosi stressaavaa aikaa ja semmoista aikaa, että se vei multa niin kuin tosi paljon energiaa. Joka sitten myös tietenkin heijastui varmaan siihen, että se energia ei välttämättä ollut siihen suhteeseen niin paljon. Mä kyllä nopeasti tajusin, että mun täytyy keskittyä vain jompaan kumpaan. Että mä joko keskityn siihen kieleen tai sitten siihen työhön. Mä en pysty keskittymään kumpaankin heti niin kuin alussa. Ja mä päätin kyllä sitten keskittyä siihen työhön. Että mä kehitin aika nopeasti semmoisen ominaisuuden itselleni, että mä en kuullut mitään, mitä mun ympärillä puhuttiin, jollei joku sanonut mun nimen. Että siitä kehittyi semmoinen valikoiva kuulo. Että mä pystyin sulkemaan niin ulkopuolelle sen keskustelun, mitä mä normaalisti niin ymmärtäisin ja kuuntelisin, jos keskustelua käytäisiin mun ympärillä semmoisella kielellä, jota mä olisin ymmärtänyt. Mutta se oli kyllä tosi hyvä päätös ja tosi mielenkiintoinen uusi ympäristö työskennellä se Yle. Etenkin kun mä tulin sinne suoraan yliopistolta ja vielä Hervannasta, missä Hervannassa ei oikeastaan ole ketään muita kuin diplomi-insinöörejä, joten se ympäristö oli niin kuin tosi homogeeninen. Ja oikeastaan 90% ihmisistä oli myös mieheksi luokiteltavia yksilöitä. Joten semmoinen niin kuin varietiteetti. Et se oli tosi homogeeninen se ympäristö siellä Hervannassa tosi pitkään mun elämässä. Ja sitten kun tuli Ylelle, niin se olikin yhtäkkiä, niin siellä oli tosi paljon erilaisia ihmisiä, jotka ajattelivat tosi eri tavalla asioista, ja jotka oli käynyt tosi erilaisen koulun. Et siellä oli niin yhteiskuntatieteilijöitä, valtiotieteilijöitä, oli poliittista historiaa lukeneita, journalisteja, journalismikoulun opiskelijoita ja ylipäänsä niin enemmän humaanisten tieteiden ja valtiotieteiden ja
sosiaalitieteiden niin kuin osaajia. Ja eikä pelkästään se, että he olivat niin kuin erilaisen niin kuin koulutuksen omaavia, myös se ihmistyyppi, että minkä kaltaisia ne ihmiset oli, niin oli jotenkin tosi erilainen. Et stereotypiat on stereotypioita, mutta kyllä niin kuin insinöörit on tietynlaisia niin kuin isossa kuvassa. Tai että semmoiseen niin kuin insinööriyteen toki niin kuin ehkä tietynlaiset ihmiset on todennäköisempiä päätymään, ja tietenkin sit seura tekee kaltaisekseen. Kun sitten taas siellä Ylellä niin ihmiset oli esimerkiksi tosi paljon kiinnostuneempia, tosi paljon niin kuin puheliaampia, avoimempia, enemmän halusi tehdä yhteistyötä. Ja ylipäänsä semmoinen niin kuin monialainen osaaminen siitä, että kaikki ei tavallaan ollut niitä koodareita, jotka osasivat vaan niin kuin koodata toista paremmin, vaan että meillä oli yksi, joka osasi koodata, yksi, joka osasi tehdä grafiikkaa ja yksi, joka oli niin kuin substanssiosaaja, että se tiesi vaikka Suomen politiikasta. Niin sit me ei tavallaan myöskään niin kuin kilpailtu toistemme kanssa, vaan me pystyttiin hyödyntämään ja tekemään yhdessä niin kuin sellaisia asioita, jotka oli parempia kuin me oltaisiin yksin ikinä pystytty tekemään. Ja niin kuin tota kautta, että ylipäänsä siellä oli niin sellaisia ihmisiä, jotka niin kuin tuli avoimesti puhumaan sulle, niin mä päädyin myös siellä Ylellä sitten tekemään niin kuin erilaisia datajournalistisia projekteja. Mä tein sen vuoden aikana, kun mä siellä Svenskalla olin, niin ehkä 5, ehkä 10 juttua myös sen mun tavallaan leipätyön lisäksi. Et se mun leipätyö oli tavallaan ohjelmoida ja kehittää sitä svenska.yle.fi sivustoa. Ja web-kehittäjäksi mä sinne Svenska-Ylelle menin alun perin töihin. Mutta sen vuoden aikana niin sit myös tutustuin vaan toimittajiin, joiden kanssa me sit tehtiin myös projekteja. Niin kuin julkaistavia projekteja. Ja niitä julkaistiin sitten Svenska Ylen sivuilla ja myös yle.fi kautta uutiset sivustolla. Ja mä tein sitä, se oli mulle todella mielenkiintoista tehdä niitä, koska se ruokki se oli tosi motivoivaa saada jotain, mitä sä olit tehnyt, niin näkymään yle.fi uutiset sivustolla sun omalla nimellä. Se oli palkitsevaa, joten mä käytin siihen myös todella paljon vapaa-aikaa ja mä tein niitä omalla ajalla töiden jälkeen, niitä projekteja, ihan vaan koska mä halusin. Ja kyllä muutenkin tuona aikana, silloin 2012, niin tosi paljon mä sitä vapaa-aikaa käytin niin edelleen sen tavallaan semmoisen jonkinlaisen tunnettuvuuden tai semmoisen lisäämiseen, että mä olisin ollut parempi siinä, mitä mä osaan ja mitä mä teen. Et sen lisäksi, että mä tein vapaa-ajalla niitä Ylen juttuja, niin mä edelleen kehitin sitä Statster-palvelua. Mä kirjoitin sinne mun blogiin ja tein vaan yleisesti erilaisia ohjelmointiharjoitteita ja kokeiluja ja visualisointikokeiluja, että mä olisin tullut paremmaksi siinä, mitä mä teen. Ja sitten just samalla tänä aikana, kun asuttiin tosiaan erossa ja tavallaan semmoista ehkä semmoista taakkaa alkoi olla siinä parisuhteessa vuosien varrelta kertyneenä. Ja jotka tietenkin sit aina tuntuu aina vaan raskaammilta, kun tuli joku uusi haaste tai uusi semmoinen, että nyt vähän toinen ärsyttää. Niin totta kai ne kaikki vanhat ärsytykset niin oli siellä pohjalla, kun niitä ei oltu ikinä tavallaan purettu. Ja sitten kun alkoi olemaan jo kuitenkin 26, 27, 28 vuotta, niin
niin ne alkoi olla jo niin aika semmoisia niin vähän raastavampia ne asiat. Ei me vieläkään niin mitenkään kriiseilty ja vieläkin se parisuhde oli semmoinen niin itseisarvo. Mutta kyllä se niin alkoi tuntua koko ajan raskaammalta niin hetkissä. Mutta kuitenkin ehkä meistä kumpikaan ei silloin, ainakaan mä en missään niin muodossa ikinä ajatellut, että me ikinä erottaisi. Ja silloin 2012, kun me oltiin asuttu tosiaan eri osoitteissa jonkun aikaa, niin silloin syksyllä 2012 me taas muutettiin yhteen. Et me ostettiin yhteinen asunto Vantaalta meidän työpaikkojen puolivälistä ajallisesti ja muutettiin sinne. Ja tavallaan mä koin sen varmaan silleen, että näinhän tämän kuuluukin mennä, että me ollaan niin kuin asuttu nyt erillään ja nyt tavallaan palataan siihen normaalitilaan. Mutta edelleenkään niin kuin näistä asioista ei juurikaan puhuttu, vaan se oli enemmän, että toisella tuli tämmöinen idea, että hei, nyt voitaisiin ruveta katselemaan kämppiä. Ja mä sanoin, mä ehkä oon siihen todennut, että joo, kyllä, että jos sulla on siihen energiaa, niin kato vaan ja sitten mennään katsomaan niitä. Että se oli hyvin semmoista niin kuin pintapuolista. Ei tavallaan keskusteltu siitä, että halutaanko me muuttaa yhteen tai millaista meidän tulevaisuus tulisi olemaan, vaan se oli enemmän semmoista, että toinen halusi jotain ja sitten toinen oli silleen, että no, joo, että näin tää on, että tehdään vaan. Ja se oli tosi kivaa itse asiassa muuttaa sinne Vantaalle, koska se oli myös niin kuin siellä maan tasolla se kämppä. Ja jo silloin syksyllä me tehtiin jonkin verran kaikkia puutarhatöitä ja tommosia. Mutta etenkin silloin 2013, kun siinä oli jo, se oli niin kuin ensimmäinen kesä, kun siinä asuttiin, niin sitten tehtiin jo tosi paljon. Et istuteltiin jotain juttuja ja no etenkin hän oli siinä aktiivisempi. Mä olin ehkä vielä vähän silleen oppimisvaiheessa niissä asioissa ja ehkä myös niin kuin keskittynyt sit vähän niihin työjuttuihin, jotka kiinnosti vielä enemmän, koska niistä sai vaan niin hyvää palautetta, että sitä halusi saada koko ajan lisää. Ja se oli niin kuin silleen addiktoivaa se hyvän palautteen saaminen sitä omasta työstä. Ja se varmaan niin kuin vähitellen, tai se just, että kun sitä tavallaan sitä palautetta ei tuntunut saavan sieltä parisuhteesta, niin sitten se parisuhde niin kuin ehkä rupesi meille molemmille tuntumaan enemmän ja enemmän taakalta. Ja varmaan niin kuin mä oon myös ollut siinä niin kuin sillä tavalla ehkä itsekäs tai lapsellinen, tai oma hyvänen. Että mä oon niin kuin ollut tosi kiinnostunut siitä mun työstä, koska mä oon pitänyt sitä niin hienona ja tärkeänä. Että mä oon jotenkin ehkä tai varmasti myös niin kuin, jotenkin ummistanut silmäni tai korvani sit niin kuin, että sitä mitä hänelle kuuluu tai mitä hän tekee. Ja en ole ollut niin kiinnostunut niistä. Että jotenkin niin kuin, se oli joku tärkeä juttu, mikä meillä oli. Meillä oli joku ehkä muutto menossa ja hän sitä oli siinä sit suunnitellut ja tehnyt. Ja mä muistan, että mä olin vaan tosi innoissani, kun joku oli retweetannut mun tweetin. Siinä kohtaa mä ehkä olin silleen vähän, että niin joo, tässähän on jotain muutakin menossa. Mutta ei se ehkä niinku sen suurempaa ymmärrystä mulle luonut. Ehkä semmoinen ensimmäinen kohta, missä me jonkin verran enemmän, tai oikeastaan ensimmäinen semmoinen kunnon kriisi, semmoinen kriisi, josta niinku ylipääseminen kesti niinku tosi paljon pidemmän aikaa kuin ehkä niissä aikaisemmissa. Niin oli sitten 2012 vuoden lopulla, kun Ylellä oli pikkujoulut tai semmoiset henkilökuntajuhlat. Ja
Ja mä tapasin tai vietin sen illan sit yhden semmoisen yleläisen naispuolisen henkilön kanssa. Hän tuli, tai en mä tuntenut oikeastaan ketään sieltä juhlista, ja hän oli oikeastaan ainoita muita nuoria siellä. Ja hän sitten tuli juttelemaan mulle, ja sit vieteltiin se ilta siinä höpötellen ja ryypiskellen. Ja nimenomaan höpötellen semmoista asioista niin kuin elämästä ja parisuhteista ja suhteista ja unelmista ja haaveista ja kaikenlaista niin ton kaltaista asioista, joista mä en ollut oikeastaan ikinä keskustellut niin kuin suuremmin kenenkään kanssa. Toki me ei niin kuin kovinkaan syvällisiä ehkä menty sen illan aikana, mutta mulle se oli tosi merkityksellistä. Ne keskustelut tuntui jotenkin tosi merkityksellisiltä ja semmoisilta, että niin kuin semmoisilta taianomaisilta, että ai jaa, että näistäkin voi vaan tälleen keskustella näistä asioista. Ja niin kuin semmoisten ihmisten kanssa, mikä on vielä ihan tuntematon ihminen mulle. Se oli siis ihan kaverillista se kanssakäyminen, mitään muuta ei siinä ollut. Mä ehkä kyllä sit jonkin verran ihastuin myös häneen, mutta ehdottomasti en kyllä ehkä lopulta kuitenkaan häneen, vaan mä ihastuin siihen keskusteluun ja siihen, että hänen kanssa pystyi keskustella. Ja se oli niinku ehkä semmoinen, se ilta niinku toi semmoisen niinku jonkinlaisen railon tai vielä suuremman railon siihen meidän parisuhteeseen, koska sit se, että mä olin päässyt keskustelemaan niinku jonkun kanssa semmoista asioista, jotka niinku tuntui mun mielestä niinku merkityksellisiltä, niin mua jotenkin ärsytti tai harmitti tai vaikea ehkä kuvailla, että mikä se tunne on. Mutta se, että mä en pystynyt niistä asioista sit kuitenkaan juttelemaan mun tyttöystävän kanssa. Et se ilta venähti mulla vaan johonkin aamu 4. Mä kömmin sieltä kotiin ja hän tietenkin oli ollut huolestunut, että missä mä olin ollut. Ja mun oli jotenkin tosi vaikea kertoa edes hänelle. Ehkä mä myös häpesin sitä, että mä olin hieman ihastunut. Mutta mun oli jotenkin tosi vaikea kertoa, että mitä oli niinku tapahtunut. Vaikka mitään ei siis ollut sinänsä tapahtunut, mitä ei voisi kertoa. Mutta se tavallaan semmoinen syyllisyyden tunne siitä, että mä olin pystynyt keskustelemaan jonkun ihmisen kanssa ja mä en pysty keskustelemaan sen tyttöystävän kanssa. Ja se, että hän yritti tavallaan sit repii sitä tietoa musta ulos tai silleen, että no miksi et sä juttele mun kanssa. Niin se tuntui silleen tosi pakottavalta ja semmoiselta, että mä en niinku osannut tuoda sitä osaamista tai semmoista niinku, tai semmoista keskustelua siihen parisuhteeseen sit ollenkaan. Vai jotenkin mulla oli semmoinen, niinku, koska siinä parisuhteessa mä olin oppinut, että siinä ei ikinä puhuttu. Niin tavallaan se, että jos asioista puhuttiin, niin se sitten mulle siinä parisuhteessa jotenkin niinku näyttäytyi siinä, että on niinku joku ongelma. Ja että tavallaan se, että niistä puhuu, niin se tavallaan tekee sitä ongelmasta todellisen. Ja semmoisen niinku, että se on niinku oikeasti olemassa. Enkä mä niinku tajunnut silloin, että niistä asioista tietenkin pitää puhua, jotta ne ongelmat niinku tavallaan menis pois. Mut se mun jotenkin semmoinen lapsellinen ja semmoinen niinku tunne oli, että tääkin tuntuu vähän niinku ärsyttävältä, että nyt mun pitää puhua nyt sun kanssa, sen mun tyttöystävän kanssa. Ja sitten tavallaan se oli niinku tosi semmoinen, niinku, se tavallaan toi semmoisen ehkä ison railon. Se oli niinku semmoinen ehkä ensimmäinen
ensimmäinen semmoinen iso tapahtuma, joka sitten ehkä jäi meidän mieliin. Ja semmoinen, joka sitten ehkä oli niin kuin tosi aktiivisena tunteena myös niin kuin useamman viikon. Ja tietenkin just se, että kun mulla oli tavallaan se ihastuminen siihen tunteeseen sitä puhumisesta, jota mä en sitten osannut tuoda siihen suhteeseen, niin toki sekin sitten tavallaan mun omia fiiliksiä häntä kohtaan niin kuin erkaannutti. Ja varmaan myös mä koin niin kuin semmoista syyllisyyden tunnetta siitä, että jota mä en sitten osannut kuitenkaan mitenkään avata tai purkaa, niin syyllisyyden tunnetta siitä, että mä pystyin puhumaan tälle tuntemattomalle, mutta sitten en sille mun tyttöystävälle. Mutta se oli niinku ehdottomasti sitä, että tai niinku mä oon sitä miettinyt, että miksi se oli niin. Ja semmonen mun paras ymmärrys ja paras vastaus on tavallaan ollut se, että kun se suhde alkoi niin nuorena ja semmoisen kokemattomana, niin tavallaan ne opit ja se osaaminen ei ikinä päivittynyt sille aikuisten ihmisten väliselle suhteelle, vaan tavallaan mä käyttäydyin edelleen kuin mä olisin 18-vuotias. Teini-ikäinen siinä suhteessa oli. Et vaikka mä aloin saamaan niin kuin esimerkkejä niin kuin ympäriltä siitä, että tämmöinen niin kuin puhuminen niin kuin tuntuu hyvältä ja jopa niin kuin järkevältä, niin silti se tavallaan oli tosi vaikea enää muuttaa sitä suhdetta, koska se oli ottanut niin kuin jotkut raiteet. Ja ne raiteet oli, niin kuin, ne oli juurrutettu 10 vuoden ajan niin kuin jo tiettyyn suuntaan. Niin tavallaan se junan ohjaaminen sitten näin toiseen suuntaan, niin se oli tosi vaikeaa. Etenkin niin kuin vaan, että siinä oli me kaksi. Eikä mulla ollut ketään, kenen kanssa mä olisin voinut reflektoida niitä mun tunteita ja niin kuin ymmärtää, että mä oon tässä tosi väärässä ja tosi tyhmä. Enkä mä tiedä, että oliko sitten hänelläkään, mutta en osaa sanoa, että oliko hänelläkään sitten semmoisia ihmisiä, joiden kanssa hän olisi voinut ymmärtää mua ja ymmärtää itseään. Mutta mulla ei ainakaan ollut. Se vuosi 2013 oli oikeastaan jo aika semmoista vaikeeta sen parisuhteen kannalta. Varmaan niin kuin enemmän tai vähemmän kokonaisuudessaan. Ja ei sitä niin kuin yhtään auttanut se, että mä olin koko ajan vaan niin kuin enemmän kiinnostunut siitä mun työstä ja mä niin kuin etenin siinä tosi nopeasti. Et silloin 2013 mä vaihdoin sieltä ruotsinkieliseltä Yleltä niin suomenkieliselle Ylelle ja musta tuli päätoiminen tai musta tuli niin kuin toimittaja web-kehittäjän sijaan ja mä tein niin kuin joka päivä juttuja Ylen sivuille, joka tuntui niin kuin mulle tosi vastuulliselta ja tärkeältä työltä, joten mä niin kuin keskityin tosi paljon siihen ja mä sain siltä niin kuin tosi paljon siltä työltä. Ja mä niin kuin etenin tosi nopeasti. Mä pääsin niin ulkomaille konferensseihin puhumaan ja kävin yliopistoissa luennoimassa. Ja niin kuin kaikki tämmöiset asiat tuli niin kuin tosi nopeasti ja tosi uusina asioina. Et ne kaikki oli mulle tosi jännittäviä ja semmoisia, joihin mä käytin tosi paljon aikaa ja energiaa. Ja sitten se kaikki tavallaan taakka, joka tuli sieltä parisuhteesta, niin se tavallaan tuntui semmoiselta, että se on niinku semmoista taakkaa ja mä en halua sitä taakkaa
vaan mä haluan vaan näitä positiivisia juttuja. Ja toki jälkikäteen mun olisi pitänyt ymmärtää ja tajuta, että molemmat vaatii niin kuin huolenpitoa. 2013 me käytiin ulkomaanmatkalla ja hän halusi lähteä, tai se oli hänen ideansa. Ja mulle se tavallaan tuntui siltä, että mä en edes haluaisi pitää lomaa, koska sekin aika on sit pois siltä mun työnteolta. Ja se on niinku tosi vahva esimerkki siitä, että ehkä niinku jos aikoo jonkun kanssa olla, niin ehkä olisi suotavaa sit olla innostunut lähteen sen kanssa vaikka niinku lomamatkalle, eikä pitää sitä niinku pakollisena välttämättömänä taakkana, joka on pois siltä sun elämältä. Se reissu ei ollut mitenkään erityisen kiva. Et sielläkin sitten me vähän oireiltiin vaikka, ja kyllä se varmaan niin kuin mun käytöksestä johtui suurimmilta osin. Et mä käyttäydyin sitten jotenkin typerästi ja en ollut niin kuin asennoitunut tai valmis niin kuin keskittymään häneen tarpeeksi. Siinä on niin kuin kaikenlaisia sellaisia tapahtumia, jotka tavallaan kriisiytti sitä tilannetta aina enemmän ja enemmän. Et meillä alkoi olla niin kuin tosi paljon koko ajan vähemmän ja vähemmän niin kuin sellaisia yhteisiä kivoja juttuja tai yhteisiä juttuja ollenkaan. Et se yhteinen aika oli sitten ehkä jotain telkkarin katsomista tai ruoan syömistä. Tai että se muuten sitten, että siinä vaan, että okei, että pyrki vaan hakemaan semmoisen niin edes niin kuin neutraaleja hetkiä, että olisi niin kuin neutraalia, eikä negatiivista. Tarpeeksi enää silloin 2013 niin ei ollut enää semmoisia positiivisia asioita. Mun tavallaan päässä mä en niin kuin ikinä vieläkään niin kuin oikeastaan ajatellut, että me tultaisiin ikinä eroamaan. Vaan ehkä mun päässä se aika, semmoinen vaikea aika, niin vai se näyttäytyy enemmän semmoisena, että tää on nyt vähän vaan pidempi vaikea aika. Ja sitten tulevaisuudessa on taas niin kuin erilaista. Toki se oli niin kuin mulle tosi raskasta ja mä olisin toivonut, että semmoista raskasta ei olisi ollut. Mutta sitä kuitenkin oli. Ja kyllä mäkin niin kuin että hän toki varmasti oli siitä niin kuin, se oli myös hänelle raskasta. Totta kai uskon niin se aika. Mutta mulle se oli myös. Mutta vaikka se oli raskasta, niin en mä ikinä niin kuin lakannut niin kuin haluamasta olla siinä suhteessa. Tai mä en ikinä ajatellut, että mä eroaisin. Se oli sitten varmaan marraskuuta 2013. Meillä oli ollut joku semmoinen ehkä pahempi päivä tai joku mökötysvaihe. Ja me oltiin sängyssä ja ehkä hän yritti jotain puhua mulle. Mä en jotenkin osannut, tai en osannut siis,
mä en osannut kommunikoida enää. Se oli semmoinen niin kuin lukkotila. Ja hän sanoi mulle, että ehkä olisi parempi, jos hän muuttaisi pois joksikin aikaa. Mun varmaan niin kuin suurin tunne oli loukkaantuminen. Mä loukkaannuin siitä, mitä hän sanoi, siitä kommentista tai siitä lauseesta. Ja en vastannut siihen mitään. Että tavallaan vaan vetäydyin vielä enemmän omaan kuoreeni ja olin siis todella lapsellinen ja semmoinen niin kuin tilanne kokematon siinä kohtaa. Mä tunsin niin kuin, että mä tunsin ehkä semmoista suurta pettymystä, mutta en tavallaan ymmärtänyt sit omaa rooliani siinä kokonaisuudessa. Mä rupesin nukkuun sohvalla seuraavina öinä ja sitten myös joitain aikoja vietin mun hyvällä ystävällä. Ja sitten tosiaan se oli ehkä marraskuun loppua, kun hän näin sanoi. Ja mä otin semmoisen vähän pidemmän joululoman ja lähdin Lappiin mun mummolaan, mun serkulle. Mä lähdin siinä ehkä kuun puolivälissä ja olin siellä joulun yli. Ja siinä aikana hän sit pakkas omat tavaransa ja mä tosiaan sen joulun jälkeen sit palasin puolityhjään kotiin. Ja me oltiin erottu. Sen jälkeen me ollaan ehkä nähty 2 kertaa. Toisen kerran hän tuli hakemaan muutaman vielä taakse jääneen tavaran ja nähtiin siinä meidän vanhan kodin ovella. Ja sitten toisen kerran, kun pankissa siirrettiin lainat mun nimiin. Et se kävi tosi nopeasti. Ja tosi jyrkästi. Mä olin varmaan niin kuin tosi pitkään ja siinä tilanteessa varmaan niin kuin jonkinlaisessa sokissa. Ja kyllä mä niin kuin itkin tosi monena iltana. Mutta tavallaan en mä osannut kuitenkaan, tai mulla ei kuitenkaan ollut myöskään semmoista halua, että mä olisin halunnut taistella siitä suhteesta. Koska se oli ollut niin raskas ja niin pitkään. Ja raskas nimenomaan sen takia, koska ne asiat, joita oli vuosien varrella tapahtunut, niin ne oli aina kerääntynyt eikä niitä oltu ikinä niitä keskusteltu. Kun multa on kysytty, että miksi me ollaan erottu, niin mun paras vastaus on yleensä vaan se, että me kasvettiin erilleen.
toivottavasti sulla on ollut kivaa tätä kuunnellessa ja toivottavasti sulla on kivaa myös tämän jälkeen. Moikka!